Yrittäjyys voi olla elämäntehtävä, vaikkei koskaan sen tarkoitus, mutta jos ajatellaan niin kuin nuorta ihmistä ja hänellä palaa sisäisen yrittäjyyden tuli, niin mikä se luontevampaa, kun löytää hyvää liikeidea ja lähtee yrittäjäksi. Tässä nykyisessä yhteiskunnassa ei ole tarpeeksi arvostettua se, että sä työllistät vain itsesi. Se on se meidän yleisin yrittäjyyden tapa. On aika ylpeitä mummojen ja pappojen sanoa, että meidän suvussa on ylioppilas. Mutta entäs kun joku valmistui jo samaan aikaan 3 vuotta käyneenä ammattiin tai yrittäjyyslinjalta perusti yrityksen, niin kuinka moni mummo ja pappa sanoi, että meidän perhekuntaan tuli se yrittäjä, joka nyt työllistää 3 ihmistä tänä kesänä ja näin edespäin. Eli me tarvitaan vielä tähän kansan sieluun lisää yrittäjyyden selittämistä. Ja sitä selittämistä me suomalaiset yrittäjät voimme tehdä. Ja Suomen Yrittäjät on paras järjestö, elinkeinoelämän paras ja tehokkain järjestö tätä hommaa viemään eteenpäin. Ja sitten meillä täytyy olla näille nuorille yrittäjille tukimekanismi. On sanottu, että kun sä perustat yrityksen, noin 20 neuvonantajaa on siinä mukana. 3 vuoden päästä, kun sä yrityksessä elät sellaista niin sanottua kuolemanlaaksoa, niin sä et uskalla soittaa enää pankin johtajallekaan, etkä Finnveran johdolla. Ja onko sulla silloin yrittäjäystävää, yrittäjäkummia, niin tätä varten tarvitaan Suomen yrittäjiä. Me tullaan tulevaisuudessa yhä enemmän tekemään järjestelmälliseksi tämän, että jokaisella yrittäjällä olisi yrittäjäkummi, ketkä haluaa sen.